Seuraavaksi esittelen kriteerit, joilla KIM-hankkeen koekasvit on valittu. Ja kasvupaikkana tämmöinen imeytysrakenne, hulevesien imeytysrakenne on siis sekä kuiva että märkä. Ja sehän johtuu siitä, että pinnan muodot ohjaa vettä siihen imeytysrakenteeseen. Ja siinä on tarkoituskin välillä seisoa vettä ja jopa lammikoitua. Se siis kuuluu siihen rakenteen luonteeseen ja sitä kauttahan se on kasvupaikkana ajoittain todella märkä. No sitten taas, kun katsotaan niitä rakennekerroksia siellä sen lammikoitumispinnan alapuolella, siinä on ensin se kasvukerros, mikä mahdollistaa kasvien kasvun, mutta heti sen alapuolella on rakenteita, jotka kuljettaa ja vie vettä etäämmälle pois sieltä kyseiseltä paikalta ja toisaalta myös kasvukerroksen eli kasvien juuriston ulottumattomiin. Ja sitä kautta se on silloin kuiva se kasvupaikka, jos ei ole vähän aikaan satanut. Eli lähtökohtaisesti mietitään nyt sellaista kasvilajistoa, joka kestää tämmöisen rakenteen, jossa on ajoittain seisovaa vettä ja ajoittain siinä on tosi kuivaa. Ja tässä lähtökohtana pohjilla on ollut se, että me on niin kuin 3 eri linjassa käyty etsimään niitä kasveja. Eli tässä on ensimmäisenä tämmöinen niin kuin perusvarmojen kasvien listaus, eli niitä kasveja, jotka tiedetään sietävän vaihtelevia kosteusoloja enemmän vähemmän hyvin, tai jotka on usein mainittu tai yleisesti ymmärretään tämmöisen niin kuin hulevesirakenteen kasvillisuudeksi. Sitten tuossa toisena kategoriana on tämmöiset rakennetun ympäristön peruskasvit, eli niitä, jotka menestyy kaupunkiympäristössä, kestää sitä niin kuin, tallausta, ihmisen käyttöä, kuormitusta, mitä ikinä siinä onkaan, eli niin kuin hyvin tämmöisen niin kuin kivisen kaupungin kasvilajistoa, joka siellä menestyy ja kestää. Ja sitten kolmantena tuossa on vähän huonosti ehkä nimettynä, mutta yllättäjät, eli sellainen, mihin on otettu mielenkiintoisia kasvilajeja kirjallisuuden tai käyttötavan perusteella, missä voisi olla niin kuin potentiaalia tämmöiseen hyvään yllätykseen. Ei ne vielä ole tietenkään tässä vaiheessa mitään yllättänyt. Mutta näillä 3 linjalla on tosiaan lähdetty etsimään kasvilajistoa tuohon meidän koerakenteeseen, tai siis kasvien kokeelliseen testaamiseen, että mitkä kasvit kestää seisovaa vettä ja kuivuutta. Ja näissä kaikilla me on pyöritetty rinnakkain tämmöistä niin kuin kasvilistaa, jossa on niin kuin ollut ne mukaan mahtuvat kasvilajit tuossa ylempänä ja sitten varasijoilla heti seuraavaa lajistoa. Ja tämä lopullinen valinta tai kasvilajin määrä ja valinta on perustunut sitten siihen, että mitä meillä on siihen niin kuin varsinaiseen koealaan mahtunut, eli siinä läpi kesän ulkona, mutta katteen alla olevaan purkistoon mahtuu. Ja kun me katsotaan tuota 3 linjaa, millä niitä kasvilajeja on valittu, niin se valinnan prosessi on edennyt sillä lailla, että se on ollut koko ajan tämmöinen muokkautuva lista. Näitä 3 listaa on rinnakkain muokattu ja katsottu, ja kasvilajit on toki vaihdellut niin kuin linjasta toiseenkin. Ja ihan ensimmäisenä tässä on niin kuin hankkeen yhteistyötahojen kommenttien perusteella katsottu, että mitkä näyttää olevan Helsingin, Espoon ja Vantaan näkökulmista niitä mielenkiintoisimpia kasveja näihin kategorioihin, jolla sitä voidaan lähteä liikkeelle. Ja sitten tähän on kerätty sähköpostilla sähköpostitse myös suunnittelijoiden, eli Markin ja Massin, maisema-arkkitehtien ja maisemasuunnittelijoiden näkemyksiä, sikäli jos niitä on ollut, että mitkä kasvit kuuluisi lisätä listalle tai poistaa listalta, ja samoin myös viherrakentajien kokemuksia. Eli tämmöisen seulan läpi on pyöritelty se kasvilista niin kuin ensimmäisessä vaiheessa lävite. No toisessa vaiheessa sitten on niin kuin lähdetty miettimään sitä, että mikä tämmöisen niin kuin biopidätysrakenteen tai biosuodatusrakenteen kasvillisuuden tehtävä siinä on. Siinähän on tarkoitus siis tukea sitä veden hallintaa, eli haihtumista. Ja nyt on selvää, että mitä enemmän siinä on lehtipinta-alaa per neliö tai pinta-alayksikkö, niin lähtökohtaisesti on yritetty etsiä sillä lailla, että me rakennettaisiin tämmöisen monikerroksellista kasvillisuutta, koska silloin se haihduttaminen on siellä niin kuin pykälää parempaa tai tehokkaampaa. Ja nämä kasvit on jaettu nyt sitten tämän osittain korkeuden, mutta myös sen roolin osalta 3 eri kategoriaan edelleen. Eli täällä on ollut pikkupuut tai puut, eli ne kasvit, jotka muodostaa kaupunkitilassa tilallista katvetta. Ja siinä ei ole ihan niin kuin ihmisen näkökulmasta hirveän suurta merkitystä nyt tässä meidän ajattelussa sillä, että onko se 35 metriä korkea vai 5 metriä korkea puu. Mutta joka tapauksessa, että se tilallisesti tekee katvetta. Toki sen haihduttamisen kannalta sillä on väliä, että paljonko siellä sitä lehtimassaa on.
Sitten tuossa on kakkosena tuo pensaskerros, eli tarkoittaa sitä kerrosta, joka ihmisen näkökulmasta tekee tilanrajausta. Eli se ei tarkoita sitä, että se on välttämättä puuvartinen kasvi, vaan se voi olla myös perennä, mutta sellainen kasvi, joka selvästi niin kuin rajaa tilaa tai se pystyy olemaan tilanrajaajana. Ja sitten kolmantena kategoriana tuossa on reunuskasvit, eli ne kasvit, jotka peittää pintaa tai voi olla tuossa reunalla jämäköitä, ryhdikkäitä kasveja. Eli ajatuksena se, että siinä ei ole reunimmaisena sellaiset kasvit, jotka helposti kaatuu kasvukauden aikana, vaan että ne pitää muotonsa ja ryhtiinsä, ja sitten toisaalta ne voi olla myös pinnanpeittäjiä eli maanpeittokasveja. Ja näillä kahdella kriteeristöllä sitten saadaan tuo taulukko aikaiseksi, ja siinä on sitten esitetty ne kasvit, jotka meillä on nyt sitten tällä hetkellä jo siellä kasvamassa, eli tämän vuoden 2015 kasvit, ja niin kuin näkyy, niin täällä jotkut kasvit on useammassa eri kategoriassa tai ryhmässä, ja ajatuksena on kuitenkin niin kuin ollut se, että me saadaan niin kuin peittoa tähän jokaiseen eri tämmöiseen niin kuin, linjaan ja sitten toisaalta myös tähän niin kuin kasvin rooliin siinä rakennetussa ympäristössä. Sitä kautta etitty sitten täydentäjä näihin kaikkiin ruutuihin. Täällä on nyt sellaisia kasveja, jotka voi olla vähän, että minkä takia täällä nyt sitten vaikka toi piikki ja Mariana on kahdessa kohtaa. Niin siinä on nimenomaan nyt se ajatus, että sehän on selkeä puu, niin kuin siis luokitellaan puuksi, mutta että jos se on alas asti vihreä, niin se toimii nimenomaan silloin siellä näkösuojana tai tilanrajaajana tai häikäisyn suojana. Eli se täyttää kahta eri roolia. Ja se nyt tietysti siinä tapauksessa, että jos se kasvilajina kestäisikin hyvin tätä seisovaa vettä ja toistuvaa kuivuutta, niin silloin me löydetään niin kuin yhdellä kasvilla kaksi eri käyttöympäristöä. Mutta näillä kasveilla me on lähdetty liikkeelle. Ja niitä voi ja kannattaa tietenkin seurata tuolla nettisivun kautta tai Facebookin kautta, että miten ne nyt sitten kesän mittaan jaksaa peristä siellä vaihtuvissa olosuhteissa.